Immediately after the film Ride On was released, there was rumors spread that the film will be banned. Elokuvien tekemiseen liittyy eettisiä ja moraalisia ongelmia. Viimeksi keskustelua on herättänyt dokumentti Riot On. Tietenkin, koska se elokuva käsittelee osin aika niin kuin arkaluontoisiakin asioita, niin me ei olla voitu tehdä semmoista niin kuin lestadiolaistyyppistä ratkaisua, että mennään heikomman ehdolta ja kysytään kaikilta, että miten sitä asiaa esitettäisiin. Hei, ketkä teidän teoksesta muuten on suuttunut? Aika paljon niitä ihmisiä, jotka pelkää, että niistä paljastetaan jotain yrityksen sisältä. All kind of shit coming out of these people, you know. Tuo edesmenneestä yrityksestä kertova dokumentti on suututtanut monia. Yksi tuohtuneista on tämä mies. A guy called Pano Laaksonen, an excellent producer. To me it was great fun from the beginning. Devoted and nice guy. When you work long hours, you party long hours. He gave a very good interview. It was just like a bunch of kind of similar people having a good time. He, after the film comes out, runs up to Finnish Broadcasting Company. Joo, nämä on mielenkiintoisia tarinoita, että on niin kun saatu välitetty sellainen kuva, että yrityksestä ei tehty mitään muuta kuin juhlittiin. So it suddenly turns the table around. Siellä tehtiin työnä ja it was a good company and was really working hard. Lokaavat sitten yli 100 ihmisen mainen samalla. But the funny thing is when you look at the tapes. We drank a lot of alcohol and try to make the affairs. That's how he fucking talks. When you have a lot of money, you have better parties. He gave the best interviews related to these subjects. It was just two guys oiling themselves. And this same guy, he goes down the trouble to call up the Finnish Film Foundation. The reason to do it or why. Everything in the film is a big lie. There's no explanation. People made me talk. But I don't think it had anything to do with stress. He has this business magazine contact, which is basically trying to say that everything he said on tape is not true. You would expect him to be the last person on this planet, and especially out of the company, to have any complaints about this documentary. And definitely about alleging that we are exaggerating, because this guy is the only transvestite dresser that basically pulled together all the craziest parties. Can you explain this? To me, it's actually a bit difficult to remember the different stages of Riot. Nyt tavallaan pesuveden mukana, niin aika moni ihminen joutuu kärsimään siitä.